Varallisuuden hoitaminen on ultrajuoksu, ei pikamatka. Me Indeksillä teemme pitkäjänteisesti töitä tavoitteidesi saavuttamiseksi, aina sinun etusi edellä. Olemme aidosti riippumaton varainhoitaja. Meillä ei ole omia tuotteita, emmekä saa palkkioita yhteistyökumppaneidemme sijoitustuotteiden suosittelusta. Emme säntäile markkinahälyn mukana, vaan toimintaamme ohjaavat tutkitusti parhaaksi todettu sijoitustapa, sinun tarpeesi ja riskinsietokykysi. Me etsimme sinulle parhaat ratkaisut koko globaalista sijoitusmarkkinasta tutkitusti parhailla sijoitustuotteilla. Toimintamme on läpinäkyvää. Raportoimme kaikki kulut ja tuotot kuukausittain. Maksat varainhoidosta suoraan ilman välikäsiä tai muita ylimääräisiä kuluja. Poikkeuksellista. Kyllä. Suoraviivaista. Ehdottomasti. Indeks. Riippumaton, läpinäkyvä ja suoraviivainen varainhoitaja.